Tiedätkö sen tunteen, kun joskus pitäisi kerrata asioita hieman tarkemmin? Mm. No, lääkärin käsikirjan artikkeleista sähän pääset suoraan oppiporttiin. Erityisesti tilanteissa, jossa haluaisi perehtyä asiaan hieman tarkemmin tai kerrata hieman vanhaa, kannattaa tsekata, että löytyykö sieltä oppiportin oppikirjoista jotakin. Mä näytän sulle, miten sä pääset suoraan lääkärin käsikirjasta haluamasi kappaleeseen oppiportissa. Esimerkiksi vastaanotollasi on ollut tänään potilas, joka haluaisi tietää HPV-rokotteesta enemmän ja haluaisit itsekin perehtyä asiaan hieman tarkemmin. Olemme lääkärin käsikirjan artikkelissa rokotukset, mutta haluaisimme vielä tarkempaa tietoa erityisesti HPV-rokotteesta. Valitaan vasemmasta sivupalkista oppiportti, valitaan haluttu kappale, papilloomavirus eli HPV-rokotteet. Näin pääset suoraan infektiosairauksien oppikirjaan valittuun kappaleeseen. Tässähän säästyy turhalta kirjojen selailulta ja pääsee niin sanotusti suoraan asiaan. Joo, näin on. Tutustu myös oppiportin materiaaleihin.